20.1.2024 ja me ollaan täällä Tiipulassa parasta lapsille leirillä. Viikonloppuleirillä. Ja meillä on vielä 4 viikonloppua edessä, joka kuukausi, 1 viikonloppu. Piritte antoi mulle mahdollisuuden puhua ulkokultauksesta videolle sanoman ja minähän käytän sen mahdollisuuden, kun se minulle annetaan. Olen minä vanhana päihteiden käyttäjänä. Annan nyt esimerkin vähän niin kuin menneisyydestä, niin siitä, mitä ulkokultaus on. Kun night club, yökerho, jokainen tietää, minkälaisia mielikuvia tämä paikka ihmiselle luo. Night club, ja pelkästään se night, yökerho, tuo määrättyjä mielikuvia. Ja minä tiedän, minkälaisia ne paikat on. Kävelin tuossa menneenä viikolla yhden nightclubin ohi ja huomasin, että siellä on niitä ihan samanlaisia ne mainokset siinä kapakan ulkoikkunassa kuin aina ennenkin. Vähäpukeinen nainen, muodokas vähäpukeinen nainen kutsuu nightclubiin ihmisiä sisälle. Mutta totuus nightclubista on ihan toinen. Kun nightclubiin menee, yökerhoon menee sisälle, niin ne tarrat siinä ovessa, jossa vähäpukeinen nainen tanssii tai vähäpukeinen nainen laulaa, osoitetaan valheeksi. Aikoinaan niissä sai tupakoida ja kun sinne meni sisälle, niin se oli hämyinen, tupakan savulta haiseva, täynnä tupakan savua oleva hämärä paikka, jossa duunarit ja parrakkaat karvaiset miehet kokoontuivat keskenään ja mahdollisesti jopa tappelivat. Sitä ei kuitenkaan lupaa se niiden ulkosivu, ne tarrat siinä ikkunassa. Siellä luvataan ihan muuta. Siellä luvataan sitä seuraa, josta unelmoidaan ja haaveillaan. Siellä luvataan seksiä. Sitä kaikkea luvataan niissä yökerhojen ulkokullatuissa pinnoissa. Mutta sisältä ne ovat ihan kaikkea muuta. Se on ulkokultausta. Ja kun me hengellistämme tämän, niin kun Jeesus sanoo kirjan oppineista ja fariseuksista, että te ulkokullatut ja kirjan oppineet, te kyllä puhdistatte maljan ulkokuoren, mutta sisältä te olette täynnä saastaa. Te olette valkeiksi kalkittujen hautojen kaltaisia. Sisältä ne ovat, ulkoa ne ovat kyllä valkeita ja puhtaita, mutta sisältä täynnä kuolleiden luita. Tällainenhän seurakunta ei saa olla. Ja kun uskova tai totuutta etsivä ihminen löytää totuuden ja alkaa tutustumaan totuuteen, joka on Jumalan sana, jossa me pyhitymme, niin sen Jumalan sanan mukaista Jeesusta hän lähtee etsimään sitten seurakunnista.
ja Jumalan sanan mukaan Jeesus nuhteli synneistä omiaan. Ja sanoi, että tehkää niistä parannus. Ja myös mainitsi sen, että ettehän te siihen lihassanne pysty, mutta kun te vaellatte hengessä, te vaellatte totuuden hengen moraalin mukaan, joka on Jumalan sana. Ja silloin te myönnätte totuuden totuudeksi ja pyhitytte sen mukaan. Eli myönnätte synnin synniksi ja tahdotte niistä kaikista eroon ja rukoilette siihen Jeesusta apuun. Kun me vaellamme hengessä, me emme vaella lihassa, vaan me myönnämme hengen ilmoituksen totuudeksemme, sillä se on Herramme totuus. Silloin se on myös pyhien totuus. Ja näin sana puhdistaa meidät ja veri pesee puhtaaksi. Kun tämmöinen ihminen, joka myöntää synnin synniksi, niin kuin Jumalan sana sen meille synniksi ilmoittaa, niin lähtee etsimään tätä Jumalan sanan mukaista seurakuntaa ja sitä Jeesusta, josta Jumalan sana puhuu. Sen Jeesuksen moraalin mukaista seurakuntaa, kun tämä ihminen lähtee etsimään, niin etsiessään sitä seurakuntaa, niin ainakin tänä päivänä hän kolkuttaa hyvin moneen ulkokullattuun seurakunnan oveen. Heillä on se nimi, että elävät, niin kuin Johanneksen ilmestyksessä. Ilmestyksen 3. luku, 1. jae alkaa. Sardeen seurakunnan enkeleille kirjoita. Sinulla on se nimi, että elät, mutta olet kuollut. He siis ilmoittavat uskovansa Jeesukseen, mutta eivät elä hänen sanojensa mukaan. Eivät pidä hänen käskyjään, eivät rakasta siis häntä ensimmäisenä rakkautena, niin kuin hän tahtoo meidän häntä rakastavan. Eivät usko Jeesusta, vaikka ilmoittavat uskovansa Jeesukseen. Kun me uskomme Jeesukseen, me uskomme Jeesusta. Ja Jeesus sanoo, usko ja luota minuun. Usko minua ja luota sanoihin. Jos me uskomme Jeesusta, niin me uskomme Jeesukseen. Jos me uskomme Jeesukseen, niin me uskomme Jeesusta. Ja silloinhan se tilanne on se sama, että jos Suomen hallitus ilmoittaa jotakin, ja me uskomme hallitusta, niin me uskomme hallitukseen. Mutta kun me uskomme Jeesukseen ja uskomme Jeesusta, niin me uskomme Jumalaan ja Jumalan sanaan. Uskomme Jumalan sanan totuudeksi, sen kaikilta jakeilta. Sillä joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, ei ole elävää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Eli seurakuntien pitäisi luopua niistä vääristä mainoksista itsestään, jos ne mainokset eivät myös ole sisällönmukaisia. Jos nämä kapakat luopuu, yökerhot luopuu niistä kauniista naisista, niissä kapakan ikkunoiden tarroissa, niin ne kapakat ei enää kutsu samalla tavalla asiakkaita sisälle. Ymmärtää hyvin siis, miksi eivät luovu. Mutta totuus niiden kapakoiden sisäpuolelta on ihan toinen kuin ne tarrat lupaa. Ja siksi seurakuntien pitäisi myöntää vaellus, jos se on Jumalan sanan vastainen, niin Jumalan sanan vastaiseksi. Ja se on se sanoma, minkä mukaan me vaellamme. Jos me vannomme vain rakkauteen ja armoon, ja sanomme, että Jeesus kuoli jo meidän syntiemme puolesta. Ja koska uskon häneen, niin minä saan pelastua. Silloin me emme vanno hänen nimensä, jota me seuraamme. Jeesuksen jalanjäljet kaikuivat ja kaikuvat edelleen Raamatussa. Ja jos me seuraamme häntä, me pyrimme koko sydämestämme asettamaan jalkamme hänen jalanjälkeensä. Ja jos poistumme niistä, niin me palaamme niihin. Ja tämä on jalkojen pesu.
sillä se sana, jonka hän on meille puhunut, tekee meidät puhtaiksi. Ja kun me elämme Jumalan sanasta, niin me elämme siinä. Jeesus sanoi, että ihminen elää ainoastaan leivästä, eli maallisesta ravinnosta, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Kun me seuraamme Jeesusta, me asetamme jalkamme hänen jalanjälkeensä. Ja hän ei poistunut koskaan Jumalan sanasta. Kun Jumala antaa sanallaan meille ymmärryksen, että olemme poistuneet siltä polulta, jota Jeesus käveli, niin meidän tehtävämme on myöntää se totuudeksi ja palata sille polulle, jota Jeesus käveli. Se on kaita tie, Jumalan sana. Jeesus ei poistunut siitä. Emme voi siis seurata, sanoa seuraavamme Jeesusta, jos seuraamme omaa moraaliamme. Emme totuuden hengen moraalia, joka on Jumalan sana. Ja kaikki opit on annettu meille, meidän parhaaksemme. Jumalan sana on valona yössä. Jumalan sana on valo. Vaeltaessamme siinä me vaellamme valossa. Ainoastaan sillä tiellä vaeltaen me löydämme pois pimeästä. Siksi me olemme valo pimeässä, sillä vaellamme valossa, joka on Jumalan sana. Kiitos, Jeesus.